Terve ja heipä hei! Minä olen Niksi Juuso ja tänään me pistämme Volvon kaasuttimen takaisin paikalleen. Se on asetettu hollilleen. Vähän vielä heiluu, kiristystä rävitä ja niin poispäin. Ja minä kerron samalla neuvoja, miten se tämä asia tehdään. Vittu mä oikeesti teillä mitään neuvoja, mä päätälkää itse vitun munapäät. Tai on silti kuvata tämän videon. Helvetin muista runkkaamista säätään, kun tää pulttikin liikkuu, saatana niinku neljännes kierrosta pelää vittu betoni. Saatana. Ja pitää kääntää avaintakin vielä välissä. Ideahan lähti siitä, että Volvo kevätä tykkää käyttää paskoja soleksisakkeja, niin olihan se todettava, ettei siellä tiivistet ole kestäneet. Sen takia purakuun tiivistä massat väliin. Saa nähdä kestääkö yön yli kuivanut. Tää on hullun touhu. Tietysti jos yhden vinkin annan, mutta sitten kuuntelette helvetin rakkaana. Itse hogasin, että kaasutinta irrottaessa paras ja ehkä nopein tapa on irrottaa nämä 5 pulttia täältä. Repästä kansi vittuun, vaihtaa samalla tiivistä ja sitten saadaan räikkä käyttöön ja saadaan nämä alapultit irti. Mutta kun kaasera ei ole kasattu, niin homma menee runkkaamiseksi. Väliin tietysti tässä nyt menee vielä ikuisuus ja tolleen, niin vois laittaa jotain menevää hissimusiikkia 80 minuutiksi. Tai sitten ei. Parempi kuin uutena. Tää taas on nopea homma. Taas olla eilen vaan niin päissä, että tuntui niin pitkältä ajalta.
Oseano. Muistakaa lapsukaiset, turvallisuus ennen kaikkea. Annetaan koneelle vaikka pieni ryyppy. Hyvät naiset ja herrat, kuningas on palannut! Hoho!